Luonto muuttuu koko ajan. Lajeja tulee ja menee, ja useimmat maapallolla eläneet lajit ovat jo hävinneet täältä. Ajattele, että vielä 10 000 vuotta sitten koko Suomi oli jään peitossa, eikä täällä elänyt kukaan. Se, mikä nyt on uutta, on häviämisen nopeus. Nykyisin lajeja häviää jopa 10 000 kertaa keskinopeutta rivakammin, ja 1 miljoona lajia uhkaa tällä hetkellä sukupuuttoa. Metsien hakkuu, maatalous ja kaupunkien rakentaminen ovat suurimpia syitä muutoksiin. Meitä ihmisiä on yksinkertaisesti valtavasti, ja yhdessä me olemme ottaneet suurimman osan planeetasta omaan käyttöömme. Mutta yhdessä me voimme myös havaita muutoksia ympärillämme, ja yhdessä me voimme niihin puuttua. Jokaisen havainto on yhtä tärkeä, koska näkemättä itse emme tahdo oikein asioihin uskoa, emmekä ainakaan niitä arvostaa. Yhdessä tehtyjä havaintoja voidaan hyödyntää suoraan tieteessä. Esimerkiksi uhanalaisuusarviot. Niitä on täysin mahdoton toteuttaa ammattitutkijoiden voimin. Tai ajattele vaikka tulokaslajeja. Ei niiden havaitsemiseen riitä tutkijoiden silmät, vaan tähän tarvitaan kaikki mukaan. Kysyimme päiväkotilapsilta, koululaisilta, biologian opiskelijoilta ja omilta tutkijoiltamme, ovatko he havainneet ihmisen aiheuttamia muutoksia luonnossa. Jos ne ajelee pelkästään koko ajan autolla ja moottoripyörällä ja kaikilla pakokaasulaitteilla. Monille aletaan metsästää. Puu, mikä oli rikki. Monesti ne on niin kuin moni asia, joka yhdessä aiheuttaa hirveän suuren ongelman sitten ympäristölle. Ilmastonmuutos tulee nyt eka mieleen. Elinympäristöjen tuhoutumisen. Jos haluat olla mukana tekemässä muutosta, on satoja tapoja, joista valita. Jokainen voi tehdä pieniä ja suuria tekoja ympäristön hyväksi. Joka päivä me kaikki ostamme jotain, syömme jotain ja käymme jossakin. Näiden valintojen kautta pystymme vaikuttamaan hyvinkin paljon tulevaisuuteen. Kysyimme lapsilta ja nuorilta ehdotuksia luonnon monimuotoisuuden säilyttämiseksi. Ei syöisi niin paljon lihaa, ei käyttäisi hirveästi sähköä. Ettei kaida puita tai revi oksia tai tapa eläimiä. No, ei tekisi ainakaan nuotioita metsiin. Ostaa tuotteita, jotka ei haavoita luontoa yhtä pahasti. Myös tieteen avulla voimme havaita muutoksia ja vaikuttaa niihin. Tieteestä on löydetty keinoja taistella biodiversiteettikatoa ja ilmastonmuutosta vastaan. No varmaan on pelastettu jonkun verran yksittäisiä lajeja. Merikotka ehkä voi nykyään jo hyvin. Mihin mä haluaisin osallistua olisi, että pelastettaisiin myös semmoisia pienempiä ja vähemmän karismaattisia eliöitä. Vaikka sieniä, jotka on tärkeä osa meidän ekosysteemien toimintaa. Mä haluaisin pelastaa kokonaisia ekosysteemejä ja ihmisten yhteiskunnan, että me ollaan kuitenkin hyvin riippuvaisia luonnosta ja ympäristöstä, niin luontosuhteen. Voit myös auttaa tieteen teossa kertomalla havainnoistasi luonnossa. Esimerkiksi laji.fi tai kevätseurannan nettisivuilla. Pitää muistaa, miten paljon on jo saatu aikaan. Ajatelkaa happosateita, otsonikatoa, Suomen sisävesiä tai vaikkapa Helsingin rantavesiä. Aiemmin ne olivat karmeassa kunnossa, mutta nyt tilanne näyttää paljon paremmalta. Itse asiassa tiedämme jo melko hyvin, mitä pitäisi tehdä. Haaste on siinä, etteivät kaikki ymmärrä, miksi monimuotoisuus on tärkeä ja suojelemisen arvoista, eivätkä siksi kuuntele. Toivottavasti nämä videomme ovat auttaneet sinua ymmärtämään, mitä on monimuotoisuus ja miksi se on tärkeää. Aina on mahdollista toimia paremman tulevaisuuden eteen. Meitä kaikkia tarvitaan muutoksen tekemiseen ja meidän kaikkien teoilla on vaikutusta ympäristön tilaan. Luonnon monimuotoisuuden väheneminen pysäytetään ennen kaikkea tieteen, poliittisen päätöksenteon ja ihmisen aktiivisen toiminnan avulla. Vain yhdessä me voimme rakentaa paremman tulevaisuuden.